nämä kengät, mikä olikaan vähän paksut kädestä ja takapäin, ne ei näytä siltä, että tässä olisi kantapäätä ollenkaan, koska se on niin tasaisesti, mikä olikaan sukan alueen kanssa. Tämä pitäisi olla, mikä olikaan vähän poispäin, niin kuin tälläin. Nyt mä korjasin tilanteen, jes. No se on paksu, se on joka suuntaan niin kuin melkein yhtä paksu. Niin kuin, jos katsoo ylhäältä, se on niin kuin yhtä paksu täältä, kun katsoo, se olisi niin kuin täältä edestäpäin ja sivulta päin. Se on niin kuin täysin pallo, että se ei olisi niin kuin tälläin litistynyt.